tietää. Ylempänä kuin vuoristovoihin, ne kysy mun ikää, oon nuori. Mandariini, pullo, viini, messi, viini, messi, kini, kappa, kini, oma, timi, kanasi, viini, ja hipi tuli tähän, antoi vähän hyvät, sekä kutsi, vaikka antoi tätä mun omat, no, hätä, päällä, päällä, vitamiini, pistekitä, kini, sipalini, puno, viini, tänkin tänä huomenna, häpiri vähän, en jakso toistaa, slimilana loistaa, viha ja tuun, ajaksi poistaa.